Sitten on tommosia niinku, mitkä ne on? Glory Hole. Koloja aina. Eikö niitä ole pornoleffat? Ohjaaja, mitä täällä tapahtuu? Tää Total Recallia Nintendo. Nyt on törkeä. Jarppa setää vähän kännissä. Ja mä tipuin ja... Oi vittu. Tuolla on joku... Toi se Mulkvistin. Mä oon ihan varma. Nyt tulee pommia sun päälle. No vittu, yllätys. Dunkkuja. Ei sitä pysy hankkimaan. Joo, lähde vaan hyppimään siitä. Tulee lisää sotilaita. Joo. Mutta ohjaaja niinku kuitenkin ohjaa tässä näin, että se on niinku positiivista, että... Joo, nyt iske sitä. Paus. Ei vitsi, sä joudut alemmalle tasolle taas. No mikä sul menikin? Mä ihan ylös. Masa, miten menee? Mitä sä oot nyt tehnyt täällä? Nuudeleita. Ja ensimmäisenä ihmisenä päässyt Total Recallissa levelille 2. Tosi mä kuusin, että me pelattiin hidastettuna sitä. Semmosia ne meidän kokit on. Niin kärsii tuon. Ei ole TV-sopii edustaja. No niin. Eikä siinä vielä kaikki. Seuraavaksi se kaivaa se saatana. Mikä se oli se saatana Styroksin kattila lämmittäjä? Niin. Aromipesä. Sieltä tiskin alla. On helvetin kätevää tehdä aamupuuro sillä, että keität illalla vettä vittu puoli tuntia. Anteeksi, että mä oon vähän natsi, mutta koitetaan pitää ääntä vähän. Hei, koitetaan pitää ääntä vähän inhimillisempänä. Meillä on aika kova volyymi. Mä oon vähän natsi. No siinä on Jankki kaveramies, joka ei välitä äänestä paskaakaan, se vaan kuvaa. Ei mä vaan näytän tätä. Hei, näytä kerran kirjailija, miten juo viinaa. Hakaristi vai mikä tää merkki on tää? Eli Altia lavapaikka 013. Tämä Sori, että mulla on jalat sun tiivistää suomalaisen itsetunnon. Hei kirjoittaja. Hyve on. Jotta sulla toi... Joka huikka Pojaaks mitä? on pala sielua, pala rakkautta. Ja kamera käy. Näyttelijät, olkaa hyvä. Ota perunalle ja pisse. Kiitos. Tuliks mikki kuulittu? Tuli. Otetaan. Ja ahkerasti. Joo. Ja oikein. Siis läppinäytös on semmonen nänni. Sattuuks tietää, onks tää kertakäyttöistä, että sekin vois helpottaa elämää, että ollaan niinku vitusta. Ei varmasti tässä taloudessa kertakäyttöistä. Pikkuja omiin paikoilleen nyt. Ei oo täällä. Ja te ohjaatte roudan ovesta sisään. Se on tossa teidän välissä. Ja valmistaudutaan kuvaamaan. Väliovi kiinni sitten. Se on vähän niinku meidän kirjailija. Pidä säsky. Kohta ei voi kulkea tästä hetkeen. Saadaan tää yksi juttu nyt otettua. Kokki tekee ruokaa siellä. Kokki tekee ruokaa. Ei sulle pidä aina. Okei, mennään Stikun takapuolelle. Valmistaudutaan kuvaamaan. Okei, kello on nyt 7 aamulla. Ja tässä on meidän aamupala. Mitä tähän on tehty? Mitä siinä on? Siinä on Saksan hirveä. Mä oon tehnyt siitä paistia, 54 astetta sisälämpö, punaviinikastiketta. Sitten löytyy tuommoista yrttiperunaa, säräjuureksia ja Maalahden limppua, vähän marinoitu kasviksia ja tuommoista special hyvää salaa. Ihan normi aamupala. Ai vittu, että oli hyvä. Paljonko tämmönen olisi ravintolassa tämmönen annos? Vittu miten hyvä. 30 varmaan. Mones kerta toi oli? 17.
Tulitte taas. Otto 25, joku oli siinä. No. Millä fiiliksellä? Väsyttää. Miten me kuvauksia? Muuten tosi hyvä viikonloppu oli. Joo.